Yliopistolaisen sähköinen työpöytä, Ystävä, on olemassa, jotta sinun työ- tai opiskelupäiväsi sujuisi helpommin ja tehokkaammin. Tulevaisuudessa intranetistä löytyvät kootusti kaikki yliopiston viestintä, asiointi- ja yhteisöpalvelut. Yhdessä paikassa, yhdessä sovelluksessa, sinun työpöydälläsi. Yhden kirjautumisen takana. Etusivulta käsin käytät kätevästi sinulle tärkeitä työkaluja ja sovelluksia sekä yliopiston kalenterijärjestelmää ja oikopolkuja. Saat viestit työryhmistäsi ja vapaasti koostettavat sivut omille tiedoillesi. Monipuoliset hakumenetelmät takaavat, että vaikka tietoa ja sisältöä on paljon, se on saavutettavaa ja löydettävää. Intranetin käyttäjät on jaettu 6 käyttäjäryhmään. Käyttäjäprofiilisi tarjoilee sinulle sisällöt valikoidusti. Kaikki tärkeää on aina käden ulottuvilla, ja tiedotteiden ja uutisten virrasta löydät ne sinua koskevat. Sinun työpöytäsi on sinun ystäväsi, joten voit vaikuttaa sen sisältöön ja ulkonäköön myös itse. Mutta kuten hyvissä suhteissa aina, myös hyvissä työ- ja opiskelusuhteissa on tärkeää paitsi kuunnella ja nähdä, myös tulla kuulluksi ja nähdyksi. Uudessa intranetissä voit kommentoida uutisia tai kerätä kommentteja suunnitelmiin, raportteihin ja ohjeisiin. Sähköpostivyöry talttuu, kun käytät hyväksesi pikaviestimiä tai blogeja. Ja kaiken keskellä olet sinä ja sinun yhteisösi, sinun työ- tai opiskelupäiväsi. Uusi intranet on siinä mukana älykkäänä ja oppivana ystävänä. Muodosta hyvä ja pysyvä suhde ystävään.